niin vaikka muun muassa Alexander Stubb, joka tuosta 08-08-08 asiasta puhuu Georgian sodan jälkeen, niin hänhän jo silloin ilmoitti, että olemme astuneet uuteen maailmaan ja nyt pitäisi avata silmät sen todellisuuden edessä. Joten jonkinnäköistä ehkä tuntumaa siitä oli jo, mihin suuntaan oltiin menossa vai eikö? No on ehkä myönnettävä, että sen Alexander Stubb ihan oikeassa siinä asiassa, että itse asiassa näin jälkikäteen katsoen, niin se elokuun 2008 oli tämmöisen tietyn trendin alku, joka on osoittautunut hyvin huolestuttavaksi, mutta onhan se myös niin, että sen Georgian sodan jälkeen niin ne ongelmat ja ne realiteetit lakastiin aika nopeasti maton alle ja haluttiin jatkaa tätä business as usual, missä edelleenkin ylläpidettiin semmoista kuvitelmaa, että Venäjästä on kehittymässä länsimainen demokratia ja Venäjän kehitys ei haluttu nähdä semmoisena kuin se aidosti oli, että sitten vasta tämän Ukrainan kriisin myötä niin avattiin silmät sille oikeasti, että nyt asiat ei ole ihan kohdallaan. Ja kaikki merkit kuitenkin vuosien varrella viittasivat siihen, mihin suuntaan olimme menossa. Mutta jälkikäteen joo, näin se on, mutta hyvin moni sulki silmänsä sille myös täällä Suomessa, että siinä ei niin kuin hirveästi kannatta mihinkään suuntaan niin kuin viisastella, vaan pitää vaan hyväksyä se, että se oli se tilanne.